Hyvää iltaa. Uriah Heep. 1973. Sweet Freedom. Ja nyt on Hammond ystäville todella kova levy. Sweet Freedom. Tässä Hammondit murisee aivan mahtavasti. Aivan mahtavasti. Ken Hensley on aivan miellyttävässä iskussa. Ja laulussa David Byron upeassa iskussa. Kitara tietenkin Mick Box. Rummut Lee Kerslake ja bassossa Kerry Tain. Ikävä homma, että tuo Kerry Tain kuoli huumeiden yliannostukseen. Tämän jälkeen vielä yhden levyn teki ja sitten kuoli. Huumeiden yliannos. Mahtava basisti. Ja sen tunnistaa kyllä, että Kerry Tain on bassossa. Sen tunnistaa, että bassovitsit on kaakana. Tai basistivitsit. Että mies osasi oikeasti soittaa basso. Jep, eli kokoonpano oli David Byron, Ken Hensley, Mick Box, Lee Kerslake, Kerry Tain. Ja siellä upea kuva. Tai kuvat miehistä. Ja oliko nämä kuvat nytten levytysten aikaan kuvattu Ranskassa? Ja nippelitietoa. Kannen on kuvannut omalla takapihallansa tämä kannen kuvaaja Pim Costello. Ja samaa auringon nousua on käytetty, ja upea auringon nousu onkin, missä miehistö on tuossa. Ja samaa auringon nousua on käytetty vuonna 1975 yhtyeen Elf-levyn kannessa. Trying to burn the sun. Roddy James Dio. Jos ette tiedä tätä yhtyettä, niin kannattaa tutustua. Elf. Eli samaa auringon nousua on käytetty tässä. Tässä on hyvä levy kans. Opi lähtee irti. Painet tähän sinne. No niin, palaa tähän Uriah Heep, Sweet Freedomiin. Eli upeat on kannet ja aina on itsekin näistä tykännyt. Hienoja miehiä. Tässäkään ei ole enää elossa kuin Mick Box. Että Kerry Tain kuollut, David Byron kuollut, Lee Kerslake kuollut, Ken Hensley kuollut ja Mick Box hengissä. Viikset on poissa tuosta kuvasta, että se on harvinaista. Tuossa ei ole viiksiä. Täällä taas on. Että tämä kuva on minusta aika upea. Viisi hienoa muusikkoa. Ja taustalla kaunis auringon nousu. Että jotenkin hellyttävä kuva hienoista muusikoista. Ja kaikki oli vielä hyvin noihin aikoihin. Elämä ees. Nuoria miehiä. Mutta joo. Palataan levyyn. Tämähän on Tripla Gatefold. Tuossa on nuo kappaleet näkyy. Ja täällähän on, tuolla on levy, tämä on alkuperäispainos. Kappaleiden sanat. Ja tästä näin aukasta, niin tuli näin. Mutta nyt mennään kappaleen listaan. Avauskappale. David Byron laulaa, sanoisinko vikkelästi, että hirveän nopealla temmolla ja oikein sille jännästi. Mä tykkään tästä laulannasta tässä kappaleessa. Ja hyvä kerto sai. Eli kappale on Dreamer. Dreamer. Sitten hittikappale Stealing. Hyvä kappale. Bassolla lähtee liikenteeseen dun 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 ja sieltä pikkuhiljaa lähtee Ken Henslin koskettimet ja sitten ruvetaan jo laulamaan ja rokkamaan ihan kunnolla. Sitten hieno kappale. Stemmat huutaa. One day. Aivan mahtava kappale. Ja uru tietenkin murisee helekutin kovasti. Levyn nimikkokappale. Yksi maailman hienoimpia Hammond-kappaleita ja siihen David Byronin mahtava laulanta päälle. Sweet Freedom. Äsken tuossa kuuntelin, niin kyllä tuli muistoja mieleen. Sweet Freedom. Kappale lähtee hiljalleen liikenteeseen, sitä niin kuin viritellään siinä. Ja sitten kun se lähtee se David Byronin laulanta siihen, pitäisikö hän laulaa? As you look around you.
Do you like what you see? Ja viiprat huutaa ja sitten ollaan kertosäkkeessä. Sweet, sweet freedom. Aivan mahtava esitys. Aivan mahtava. Tällaista kappaletta ei tänä päivänä enää kuule. Muuta kuin tältä levyltä. No jatketaan. Ja sama linja lähtee heti B-puolen avauskappale. If I had the time. David Byron. Aivan mahtava. Sieltä taas kuuluu pifraa ja Hammondia ja kaikkea mahdollista yhtyeelle tunnettua settiä. Seven Stars. Hyvä menevä, raahallinen kappale. Circus. Tämä on semmoinen iloinen rallattelu. Circus. Viimeinen urku hevien kuningaskappale. Tässä Hammondit, ne oikein revittää riekaläisiä. Tämä, minä voin kuvitella tämä kappale. Kyllä tämä varmaan jollain... Joskus on livenäkin varmaan yhtyä esittämään. En ole kyllä ikinä tutkinut, mutta voisin kuvitella, että livenä niin ne Hammondit keinuu ja ne pomppii pitkin lavua. Että tässä on varmaan hirveä live-meininki ollut. Ja studiossa varmaan samanlailla. Pilgrim. Tässä on jotain tässä kappalessa. Tämä on niinku kappale Pilgrim lopettaa levyn silleen eläimellisesti. Koko yhtye on täysin raivona. Passossa Carrie Tain, rummuissa Lee, Ken Hensley, urut ja David Byron ja näin poispäin. Että tässä revitellään ihan viimeiseen asti yhtyeestä kaikki energia pois. Että aivan mahtava kappale. Pilgrim. Että ei jää epäilystäkään kuka yhtye esitti tämän kappaleen. Että siinä on Hammondit kyllä niin esillä kuin ollea voi. Ja Mick Box tietenkin vinguttaa kitarraa aika ovelasti tuossa. Ovelasti. Mutta ei jaeta sen enempää lövyistä. Minä rupean taas jatkamaan tämän kuuntelua. Eli 1973. You're a hit. Sweet freedom. Ja rakas lövy minulle. Kuunnelkaa. Moro.